Tervepä taas. Ajattelin, että nyt on oikein hyvä ajankohta aloittaa semmonen uusi sarja kuin Laiska puutarhuri. Se on tarkoituksella hieman itse ironinen tai sarkastinen. Varsinaisesti tässä ei ehkä tarkoitus korostaa laiskottelua, vaan ehkä ennemminkin tuoda esiin sitä, että turhaa vaivan näköä puutarhassa voisi karsia. Ja osa tästä vaivannäöstä voi olla jopa haitallista, ainakin nyt luonnon näkökulmasta. Tässä on tämmöinen penkki, jossa kasvaa monenlaista luonnonkasvia. Se on aika sekaisen näköinen tällä hetkellä vielä. Eletään nyt toukokuun puoliväliä. Tästä on suurin osa kaikista tämmöisistä korsista kerätty pois, mutta aika paljon on vielä jätetty. Ja syy on se, että tarkoitus olisi antaa näiden tietysti ensinnäkin maatua, antaa kaikkien talvehtivien, esimerkiksi kimalaisten ja toukkien ja muiden ihan toivottujen hyönteisten ja pieneliöiden mennä sitä omaa vuoden kulkuaan. Näissä myös huomaa, että nämä on suurin osa on tämmöisiä, jos tulee fokukseen, onttoja korsia. Näiden korsien sisällä aika monet hyödylliset, esimerkiksi erakkomehiläiset ja muut munitoukkansa ja hoitaa niitä. Eli näitä on hyvä jättää tänne elinympäristöksi erilaisille pienille hyönteisille. Toinen, mitä tässä niin kuin helppo sivuta niin kuin näkyy, niin tämä kasvaa montaa kasvia, niin kuin pietaryrttiä, puna-ailakkia, niittyleinikkiä ja voikukkaa, maitohorsmaa, josta suurin osa ei ole kyllä millään lailla ongelmia puutarhassa. Tossakin on voikukka. Voikukalla on tosi syvät juuret, joilla se ottaa ravinteet siis tuolta syvältä ja tuo ne tähän pintaan. Ja tätä voi sitten aivan hyvin sitä mukaan kun se kasvaa, vaan pätkiä ja heittää tähän maanpinnalle, niin syvältä pumpatut ravinteet nousee ensin pintaan ja tulee tähän sitten tällaiseksi viherkatteeksi päälle, jonka sitten pieneliötoiminto hajottaa. On siis ihan turha apinan raivolla ruveta keräämään täältä joka ikistä rikkaruohoa. Varsinkin outona pidän esimerkiksi nurmikolta voikukkien poistamisen. Siinä ei ole mitään järkeä, mutta kuin ehkä pelko siitä, että naapurit tulee valittamaan, jos oma nurmikko rehottaa, mutta siitä mielentilasta on ehkä itse kunkin hyvä päästä pois. Että ketä varten se piha nyt oikeasti on ja mikä on oikeasti siistiä ja mikä ei. Suurin osa näistä on kuitenkin vain semmoisia omia mielikuvia, jotka ei perustu oikeastaan mihinkään. Ja tällaiset mielikuvat on ihan mahdollista muuttaa. Täällä on myös yksi hyödyllinen kasvi valkoapila. Typensitoja ei oikeastaan hirveästi kilpaile minkään puutarhakasvin kanssa eikä minkään muunkaan kanssa. Oikein haluttuja kavereita täällä puutarhassa. Pölyttäjille myös oikein sopivia. Niin kuin ehkä huomaa, niin suurin osa näistä mun mainitsemista kasveista, mitä tässäkin penkissä on, pietaryrttiä, puna-ailakkia, maitohorsmaa, voikukkaa, valkoapilaa. Nämä on kaikki tosi pölyttäjäystävällisiä kasveja. Yhtenä ajatuksena on myös näitä luonnonkasveja suosia sillä lailla, että koko ajan kukkisi jotain. Nyt ollaan siis toukokuun puolivälissä ja täällä oikeastaan rytinällä tänä vuonna kesä alkanut ilman kunnon kevättä. Ensimmäiset kukkijat tyypillisesti on leskelehtä, valkovuokkoa, voikukkaa. Tuossa on tulossa vähän myöhemmin keväälle huopaohdakkeita. Täällä näkyy kasvamassa kurjanpolvea. Tämä koko penkki on oikeastaan metsämansikkaa täynnä, koska tämä on aika paahteinen paikka. Alun perin tässä oli ihan muutama pieni yksittäinen
metsämansikan taimi, jotka peitti koko tämän alueen parissa vuodessa alleen. Sen jälkeen tähän alkanut ilmaantuppuli muitakin kasveja ja semmoinen omanlaisensa sukkessio lähtenyt käyntiin. Tämä on aika ehkä ensisilmäyksellä tämmöisen epäsiistin näköinen penkki, mutta tässä ei mene kauan, kun tämä on kokonaan vihreä. Ja pian sitten kukkivien metsämansikoiden ja syötävien metsämansikoiden peittämä. Täällä on myös vähän keto-orvokkeja. Ja kaikki tämä kuiva tämmönen lehti ja varsi kate on tarkoitus olla tässä, jotta paljasta maata ei olisi. Paljas maa on tosi arka auringon valolle. Se kuivaa nopeasti. Siinä pieneliöstö on huomattavasti köyhempää. Ja semmoista haluttaisiin tässä ilman muuta välttää. Täällä orsien seassa kuinka paljon pieniä taimia puskemassa pintaa. Ja ne sieltä todellakin saa tulla. Hämähäkit Tammenkoti approves. Petokuoriaiset erittäin tervetulleita. Tammenkoti approves. Iso suositus siis epäsiisteydelle. Sitä ei kestä kauaa, sillä on aivan valtava ekologinen arvo. Semmoinen tietynlainen siisteysihanne on kuitenkin lopulta ihmisen keksimää. Ja nämä on todella aika nopeasti vihreäksi ja kukkivaksi peittynyt nämä penkit. Joten tämäkin on vaan väliaikaista. Jos se nyt jonkin verran niitä silmää häiritsee, niin ehkä sitten voi saada siitä mielihyvää, että täällä kaikenmoinen pieni elävä viihtyy ja luontoarvot on huomattavasti korkeammat. Tällä kertaa ei Laskassa puutarhuudessa muuta vastaavia itse kunkin vaivan näköä helpottavia ajatuksia tullaan jakamaan jatkossakin tällä kanavalla. Mutta tästä on nyt hyvä lähteä liikkeelle, koska tämä on nyt hyvin ajankohtaista näin keväällä. Osaan nämä hommat saattanut jo tehdäkin. Ehkä tästä sitten saa ajateltavaa ensi vuodelle. Ne, ketkä ette ole vielä tehnyt kevätsiivoja, niin älkää tehkö. Älkää tunteko siitä huonoa omaa tuntoa. Se on moro.